tähän sotkeen. Mitä se on? Makaronilaatikkoa ja kasviskiusausta. Makaronilaatikko on tässä ja ketsuppia. Tämä on kasviskiusausta tuossa vieressä. Ja herkkuja maidosta. Vaunu. Mitä sinä ota kurkippa sieltä. Onko hyvä? Hyvää nuolee lauta. Terve Kyllikki. Käsitä kasviksi, se pistelee nekin katolla. Onko hyvä? Ei. Mille se maistuu? Käsitä kasviksi, se pistelee nekin katolla. Herkkuja maidosta. Vaunu. Mitä sinä